Taloudellinen ajaminen ja ekologinen auton käyttö sähköautolla pitävät sisällään paljon samanlaisia elementtejä kuin polttomoottoriauton käyttö ja sillä ajo. Tiettyjä erityispiirteitäkin toki on. Lähdetäänpä katsomaan. Ylimääräinen paino autossa lisää sähkönkulutusta ja verottaa toimintamatkaa. Autoa ei tule käyttää varastona, vaan kuljetetaan siellä tavaraa ainoastaan silloin, kun kuljetustarvetta oikeasti on. Sama pätee suksiboksin ja taakkatelineen käyttöön. Ne lisäävät paitsi painoa, ennen kaikkea ilman vastusta, ja haukkaavat näin osansa toimintamatkasta. Rengaspaineet tulisi tarkastaa noin kuukauden välein sekä silloin, kun auton kuormausta olennaisesti muutetaan. Valmistaja on määritellyt oikeat rengaspaineet erikseen kevyttä ja raskaampaa kuormaa varten. Oikeat paineet löytyvät yleensä käyttöohjekirjasta sekä ovenkarmista. Talvirenkaissa kannattaa käyttää 0,2 baaria suositusta korkeampia paineita, koska lämpötilan muutos kylmemmäksi pienentää renkaan ilmanpainetta noin 0,1 baaria jokaista 10 celsiusastetta kohden. Pienellä ylipaineella saadaan tasattua lämpötilan vaihtelujen aiheuttamia muutoksia renkaan käyttäytymiseen. Oikein säädettyjen rengaspaineiden lisäksi auton rullaavuutta parantavat myös säännölliset jarruhuollot, joissa jarruosat puhdistetaan ja herkistetään. Kannattaa siis varmistaa, että nämä toimenpiteet tulee tehtyä huoltojen yhteydessä. Säästöä saa aikaan myös suunnittelemalla kulkemisensa ja lataamisensa huolellisesti. Käytännössä tämä onnistuu esimerkiksi yhdistelemällä omia liikkumistarpeitaan samalle ajomatkalle edestakaisen ajelun sijaan. Kannattaa myös selvittää ja seurata ajomatkan varrella sijaitsevien julkisten latauspaikkojen hinnoittelua. Kiinnitä huomiota siihen, perustuuko hinnoittelu latausaikaan, ladattuihin kilowattitunteihin vai molempiin. Joillakin kilowattituntiperusteisesti hinnoitelluilla asemilla aletaan tietyn ajan kuluttua veloittamaan myös aikaperusteisesti. Autoliitto suosittelee valitsemaan sellaisen latausaseman ja ajan, että lataus onnistuu kilowattituntiperusteisesti hinnoiteltuna. Verkkovierailu nopeassa ja tehokkaassa suurteholatauslaitteessa on usein kalleinta ja hidas AC-lataus vastaavasti edullisinta. Hyvällä latauksen suunnittelulla voi vuositasolla säästää satoja euroja. Talvella sähköauton kulutukseen vaikuttavat samat asiat kuin polttomoottoriautoonkin. Huolimaton auton puhdistaminen lumesta lisää ilmanvastusta. Ilmanvastus on suurempi pakkasella kuin lämpimällä kelillä. Pakkanen kangistaa laakereita. Loskassa ja lumessa ajaminen lisää vierintävastusta. Matkustamon lämmittäminen ja lämmön ylläpitäminen haukkaavat sähköautossa osansa toimintamatkasta siinä, missä polttomoottoriautossa ne hoidetaan pääasiassa hukkalämmöllä. Sähköautoa kannattaakin säilyttää lämpimässä tallissa tai hallissa, jos jompikumpi niistä on saatavilla. Ulkona säilytettäessä kannattaa akusto ja sisätilat lämmittää mahdollisuuksien mukaan jo ennen liikkeelle lähtöä auton ollessa latauksessa. Näin lämmittäminen ei verota auton toimintasädettä lataustehon ollessa riittävä. Myös lataaminen lämmittää akkua. Auto kannattaakin ladata tai lataus ajastaa niin, että akku on täynnä juuri ennen ajon lähtöä. Lämpimässä akussa sisäiset häviöt ovat pienempiä. Jos on valmis tinkimään mukavuudesta, voi sisälämpötilaa pitää hieman alhaisempana ja käyttää penkin ja ratin lämmittimiä,
joiden virrankulutus on usein varsinaista lämmitystä alhaisempia. Sähköautoissa yleistyneet ilmalämpöpumput ovat parantaneet lämmityksen energiatehokkuutta. Toimintamatkan maksimoimiseksi tiettyjä sähkölaitteita kannattaa käyttää vain lyhyitä aikoja kerrallaan ja ainoastaan silloin, kun niille on oikeasti tarvetta. Kuten polttomoottoriautojen kohdalla, myös sähköautoilla turhien pysähdysten välttäminen ja mahdollisimman tasaisen nopeuden ylläpito luovat perustan taloudelliselle ajamiselle. Tähän päästään ennakoimalla tilanteet hyvissä ajoin. Ennakointia helpottavat 4 sekunnin turvaväli edellä ajavaan ja ajamisen kannalta olennaisten havaintojen tekeminen mahdollisimman ajoissa. Liian lähellä ajettaessa joudutaan vähän väliä tekemään äkkinäisiä nopeuden muutoksia. Tällöin olemassa olevaa liike-energiaa menee hukkaan. Myös jarruttamista seuraava nopeuden nosto aiheuttaa oman kulutuspiikkinsä verrattuna tasaisen nopeuden ajamiseen. Mukautuva vakionopeuden säädin säätää vauhdin edellä ajavan mukaan, vaikka asetettu nopeus olisikin suurempi. Mikäli ajetaan koko ajan säätimen automaattisesti pitämällä etäisyydellä edellä ajavasta, reagoi auto jokaiseen edellä ajavan tekemään nopeuden muutokseen. Tämä nostaa kulutusta tarpeettomasti. Mikäli halutaan säästää, kannattaa mukautuvaan vakionopeuden säätimeen asettaa nopeus niin, että turvaväli edellä ajavaan säilyy itsestään ilman vakionopeuden säätimen puuttumista peliin. Näin nopeuden säätely on omissa, ei edellä ajavan käsissä. Jos edessä on alamäki tai jokin muu siellä pakottaa hidastamaan tai pysähtymään, kannattaa tilanteisiin reagoida ajoissa nostamalla tehopoljin ylös. Sen jälkeen auto asetuksesta riippuen joko rullaa vapaasti tai taltio jarrutusenergiaa sähkömoottoreiden toimiessa generaattoreina. Tätä kutsutaan rekuperaatioksi tai regeneroinniksi. Vapaa rullaus, mikäli autossa tällainen mahdollisuus on taloudellisin tapa hiljentää vauhtia edellyttäen, että kuljettaja ennakoi huolellisesti ja aloittaa rullauksen hyvissä ajoin. Jos taas hidastaminen vapaata rullausta voimakkaammin on toistuvasti välttämätöntä, kannattaa käyttää liike-energian talteenottoa eli rekuperaatiota. Rekuperaation hyötysuhde on enimmillään noin 70% suuruusluokkaa, eli kaikkea energiaa ei sen avulla saada talteen. Osassa sähköautoja kuljettajalla on valittavissa useiden rekuperaatiotasojen lisäksi yhden polkimen ajotila. Myös kevyt jarrun painallus käynnistää useimmissa sähköautoissa rekuperaation. Jokainen ylimääräinen jarrutus, teki ne sitten sähkömoottorilla tai jarruilla, tarkoittaa sitä, että hetken kuluttua on taas kiihdytettävä takaisin tavoitenopeuteen. Tässäkin siis korostuvat mahdollisimman pienet nopeuden muutokset ja hyvä ennakointitaito. Ajonopeuden nostolla ja muutoksilla on olennainen vaikutus ajamisen taloudellisuuteen. Tässä ajetaan sama tieosuus ensin nopeudella 80 km tunnissa ja sitten nopeudella 100 km tunnissa. Ero lenkkien keskikulutuksessa on tuntuva. Kuten polttomoottoriautoilla, taloudellinen ajaminen sähköautoillakin koostuu useista palikoista, joista jokainen voi valita ne itselle sopivimmat. Mitä useamman palikan valitsee,
sitä taloudellisemmaksi ja ympäristöystävällisemmäksi kuljettajaksi on mahdollista kehittyä. Taloudellista matkaa!